terve ja tervetuloa solubiologian kurssille tänne Itä-Suomen yliopistoon. Tässä solubiologian kurssissa ekalla viikolla lähdetään miettimään sitä, että jos me otetaan vaikka mikroskooppi, jolla me nähdään, että on olemassa soluja, niin mitä me sieltä oikeastaan nähdään? Sellaisella tavallisella valomikroskoopilla. No, soluhan on jonkinnäköinen pallo. Ja me voidaan demonstroida se vaikka tällaisella ilmapallolla, mitä siitä suunnilleen näkyy. Soluhan voi olla eri mallisia ja ne voi olla litteitä, ne voi olla pitkulaisia ja niin edelleen, mutta niissä on tiettyjä asioita, mitä soluissa aina on. Jos me ajatellaan tämmöistä meidän ihmisen solua tai eukaryoottisolua, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on tuma. Se on oikeastaan ainoa asia, mitä me helposti siitä mikroskoopilla siitä solusta nähdään. Yleensä senkin takia, että se värjäytyy hieman eri tavalla. Sitten jos meillä olisi pienempiä soluja, vaikka niin kuin bakteerisoluja, niin niissähän ei tumaa ole lainkaan, niin sanoin sitten prokaryootteri. Tämän tuman sisällä meillä tietenkin on DNA. Eli siellä on niitä kaksoiskierrettä. Ja siellä on siis ne rakennusohjeet. Ja jotta me voidaan tuottaa jotain asioita, vaikka proteiineja, niin näiden rakennusohjeiden perusteella me tarvitaan jonkunnäköinen tuotantokone. Ja se meillä on ribosomeja, jotka ei ole tuolla tumassa pääasiassa. Ja me tarvitaan se viesti viedä tuolta DNAsta sinne ribosomille, sitä varten me saadaan sieltä RNAta. Ja tämä viesti saadaan vietyä sinne ja koodausohjeet. Eli että hei, nyt ruvetaan laittaa tällaisia aminohappoja peräkkäin. Näitä ribosomeja on siellä vapaana, mutta sitten aika monet ribosomit on semmoisessa solulimakalvostossa. Meillä on siellä paljon solulimakalvostoa, jossa me saadaan tuotettua niitä proteiineja sinne kalvon sisälle. Eli idea tässä on se, että kun me tuotetaan proteiini, se on valmiiksi jossain tämmöisessä, se ei ole valtoimenaan siellä ympäri solua, vaan se on tietyssä paikassa. Ja sitä varten tässä solulimakalvostossa me pystytään muokkaamaan sitä. Tätä solulimakalvosta itse asiassa on kahdenlaista. Sitä on sellaista, mikä on karkeaa. Siinä on, johtuu siitä, että siinä on niitä ribosomeja. Ja sitten meillä on sellaista solulimakalvostoa, jossa ei ole ribosomeja. Se on sitten sileä. Se tekee jotain muuta. Tämä karkealla, me nyt tuotetaan se proteiini sinne. Sitten sitä muokataan siinä. Se voidaan viedä sellaiseen hassuun solulimakalvoston palaseen kuin Golgin laite, missä on näitä tämmöisiä säkkejä vierekkäin. Ja tällä me saadaan vielä muokattua sitä proteiinia. Se viedään semmoisissa pienissä rakkuloissa sinne ja se voidaan sieltä ohjata eri paikkaan solussa. Eli me voidaan näitä rakkuloita voidaan siirtää. Tämä kaikki perustuu siihen, että kaiken ympärillä meillä on solukalvo. Solukalvo, joka koostuu fosfolipideistä. Lipidi kuulostaa jotenkin rasvalta. Ja jos te olette joskus sekoittanut rasvaa ja vettä, niin se ei mene kunnolla sekaisin. Eli se lipidikalvo, se fosfolipidikalvo, ei päästä vettä lävitseen. Eikä mitään, mikä on vesiliukasta. Samalla lailla, jos me tuotetaan sinne proteiini jonkun kalvon sisään, niin se ei lähde sieltä karkuun, jollei me anneta sen päästä sieltä karkuun. Me voidaan pakata se johonkin rakkulaan ja siirtää sitä. Me voidaan varastoida niitä proteiineja tämmöisiin rakkuloihin. Vaikka niin kuin jotain hormoneita, mitä me halutaan erittää. Ja idea tässä on se, että ne aineet pysyvät tämän solun sisällä, koska siinä on solukalvo. Ja sitten siellä on lisää näitä erilaisia, suunnilleen samanlaisia solukalvon
palasia tai siis tämmöisiä biologisia kalvoja, fosfolipidikalvoja, joista tulee sitten tuma, tulee sieltä solulimakalvosto, tulee Golgi-laite ja niin edelleen. Ja tällä me saadaan pakattu pienempään tilaan niitä ja muokattu sellaiset olosuhteet, vaikka että joku proteiini voi muokkautua. Yksi soluelin, missä on tärkeä se, että kaikki on lähekkäin, on semmoinen mitokondria. Siinä on kaksi kalvoa päällekkäin ja idea siinä on se, että siellä on tosi paljon ensyymeitä, jotka toimii vierekkäin niin, että yksi antaa elektronin toiselle ja se antaa seuraavalle ja niin edelleen. Ne ei voi mennä pitkiä matkoja. Ne on pakko pakata vierekkäin ja silloin me saadaan niin kuin se energiantuotanto tosi tehokkaaksi. Mitä muuta täällä on? Jos tämä olisi kasvisolu, niin sitten näissä kasvisoluissahan on, näähän on vihreitä. Nämä kasvit, se johtuu siitä, että siellä on soluelin nimeltä viherhiukkanen tai kloroplasti. Ja siinä kloroplastissa on klorofylliä, joka imee auringonvaloa. Tätä katsotaan sitten niin kuin, auringonvalon energiaa, sitten katsotaan vähän toisella viikolla. Ja näiden avulla me saadaan aika hyvin tämä solu toimimaan. Me saadaan siis, jossain on rakennusohjeet, meillä on jokunnäköinen tuotantotehdas, missä me saadaan tuotettua proteiineja, meillä on joku postikeskus, niin kuin tämä Golgi-laite, josta me saadaan siis vietyä sinne, minne me halutaan. Ja nyt voidaan jopa erittää tästä solusta ulos. No, miten tänne saadaan erilaisia aineita tänne soluun ja sieltä ulos? Kun tämä on rasvaliukoinen tämä kalvo, niin veteen liukenevat aineet ei mene oikein läpi. Ihan pienet aineet menee. Eli me saadaan happea ja hiilidioksidia. Ne menee, ne on niin pieniä, että ne pääsee suolahtaa siitä läpi. Mutta mikään isompi aine, suolat, proteiinit, ravintoaineet, kaikkeen muuhun me tarvitaan joku kuljetusväline. Ja lisäksi tässä on sellainen hauska puoli, että nämä solut pitää olla jollain tavalla toisissaan kiinni. Idea siinä on se, että me voidaan pakata näitä soluja toisiinsa. Ne voi tarttua toisiinsa, jolloin kun vaikka jos meillä on joku lihassolu, jos se liikkuu, niin se liikuttaa viereistä solua. Niillä voi olla sellaisia ankkuriproteiineja, jotka liikuttaa toisiaan. Toinen vaihtoehto, miten nämä voidaan pakata toisiinsa kiinni, on se, että me liimataan solut oikein tiiviisti toistensa viereen. Silloin niihin tulee semmoinen tiivis liitos, vähän niin kuin vetskari menisi tästä solun ympäri. Ja silloin se estää sen, että aineet ei kulje tästä näiden solujen välistä. Jos me ajatellaan vaikka meidän ihon pintaa, niin eihän me haluta, että tuolta niin kuin tihkuisi verta tai täältä ulkopuolelta pääsisi kaikennäköiset mönjät sinne meidän verenkiertoon, vaan ne solut pitää liimata kunnolla kiinni toisiinsa. No kolmas tapa on se, mikä on vaikea tämmöisellä ilmapallolla demonstroida, on se, että me voi olla suora yhteys solujen välillä. Siellä on siis reikä. Jos me ajatellaan eläinsolua, nämä solukalvot voi olla ihan kiinni toisissaan, jolloin jos meillä on oikein pitkä proteiini, me voidaan laittaa se silleen, että se on menee molempien kalvojen läpi. Ja sitten jos näitä proteiineja on tarpeeksi monta, me saadaan niiden proteiinien keskelle reikä. Silloin puhutaan semmoista aukkoliitoksesta. Silloin jos täällä solussa tapahtuu jotain, se viesti menee suoraan sinne seuraamaan soluun. Tämä voidaan tehdä myös pitemmällä matkalla, jos meillä on vaikka näitä kasveja. Näiden kasvisolujen välissä on soluseinä, mutta me voidaan kurottaa, me voidaan tehdä tästä pitkän mallinen tästä solukalvosta, ja se voi yhtyä toisen solun solukalvoon, jolloin me saadaan sen pieni tunneli sinne välille, ja silloinkin saadaan sitä viestiä menemään yhdestä solusta toiseen soluun.